Joko siellä on lähellä. Hyvä. Nyt on miesti. No liivi välissä. Ei kartta. Suojeluttavissa. No kyllä. Katselu kaikki mitä tuusta tehdään. Älä. Tapi. Tuolta kiinni. Ja näytä vettä sisään se niin puolettaan. No nyt se lakaminen hieno. Tässä on super pakkele. Siinä on ovia tässä. Tämä on ovia. No niin, oliko tähän letkupäähän nyt vie hieno? Päästään valoon.
Anna sitten revaa tuosta nyt. Takaa. Tästä tekee tuota. Se läpää, joka menee ihan alle täältä. Kyllä on. Otin varsin toisella alueella, niin kuin tuossa Kari Kosmanen kaupailustella, niin kuin siellä televisiolla näin. Kunkin on todella siis, mutta ei se ole hallituksen. Katastrofi, koska jätevedet olisivat asuinalueille kilpailuja. Mielipideperustelujen mukaan se on lisännyt entisestään Ruotsin ja Hisbollan suosinta alueella. Tällä hetkellä näyttääkin siltä, että täällä tulitalosta ei lähiaikoina kannata edes haaveilla. Karja Amerikkanassa. Suomen punainen risti avustaa kotimaan. SPR avustaa vuosittain kotimaan onnettomuuksissa kokissa menettäneitä. Eihän niitä vielä. Ei siitä. Niin ottele vähän aikaa tähän katsotaan, että ei joka pieni lannoksi. Niin justiinsa.